Oulun kupeessa Limingalla on vielä talviset olosuhteet, kun junnujen kauden toinen SM-osakilpailu on starttaamassa. Erikoiskoekilometrejä reitillä on noin 70 ja lähes 100 kuljettajaa taistelee SM-pisteistä. Osa kuljettajista lähtee kisaan vapautuneesti ja osalla on tiukat paikat. Nyt mennään katsomaan, miten kilpailussa käy. Harri Laine, toimit sarjan pääkatsastajana ja tuossa nyt autot menossa tuonne katsastukseen. Mihin asioihin siellä kiinnitetään huomiota ja mitä siellä tehdään? Kiinnitetään huomiota pääasiassa turvallisuuteen, koska se on tärkein asia. Ja siellä tarkastetaan autojen turvavarusteet, kuljettajien varusteet, autojen tieliikennekunto, että niillä pystyy ajamaan, ettei tule viranomaisten kanssa mitään ongelmia. Niin, ovatko nämä kaikki autot sitten tieliikennekatsastettu ja kun tulevat tänne? Osa autoista on tieliikennekatsastettu ja osa on kilpa-autokatsastettu, ja mikä vastaa tieliikennekatsastusta. Onko sitten tässä Limingan osakilpailussa, onko teillä jokin erityinen teema, johon kiinnitätte tänään huomiota? Ei ole mitään erityistä teemaa. Turvallisuuteen panostetaan. Mitkä turvavarusteista on sitten kaikista tärkeimpiä? Penkit, vyöt, autojen turvakehikot, kypärät, hanssit, eli kuljettajien ajoasut, yleensä kaikki tämmöiset. Että ne ovat sääntöjen mukaisia ja ehjiä. Turvallisia sitä myöten. Eli kuljettaja pari voi teidän jälkeen sitten, teidän katsastuksen jälkeen lähteä turvallisesti tuonne reitille? Kyllä, loppuhan on omissa käsissä. Junioreiden SM-sarjassa ajaa kaksi nuorta kuljettajaa, jotka kuuluvat AKK Driver Academyin eli rallin valmennusryhmään. Kuunnellaan heidän mietteitä. Avausosakilpailussa tuli luokkavoitto ja olet aivan tuossa SM-kärjessä, mutta et ollut ihan tyytyväinen tuohon ekaan kisaan. Joo, siellä oli paljon pikkujuttuja, mitä piti vähän parantaa, että auto alustassa ja sitten omassa ajotyylissä. No, miten näihin on sitten puututtu nyt tauon aikana? No, meillä oli Driver Academy ajoleiri ja siellä pyrittiin parantamaan näitä kaikki osa-alueita ja sitten Salon Juhanka oli yksi testipäivä ja kyllä nyt ollaan mun mielestä menty eteenpäin. Niin, kuulut tähän AKK-ralli valmennusryhmään ja tosiaan puhuit jo tuosta ajoleiristä, niin mitä tämmöinen leiripäivä pitää sisällään? No, meillä on myös näitä kuntoleirejä, että ne on yleensä Vierumäellä ja sitten ajoleirit vaihtelee paljon, että ympäri Suomen ja pääasiassa tuo Jyvässeudulla on hyviä teitä, että siellä ollaan paljon ja aamu alkaa sille, että me tehdään pätkälle nuotti, sitä ajetaan karttureiden kanssa se pätkä, kunnes muistetaan se suht koht ulkoa ja sitten tulee ajovalmentaja kyytiin ja sitä aletaan hiomaan sitä ajopuolta enemmän. Kuinka monta kertaa tuota pätkää esimerkiksi viime ajoleirillä ajoitte? No, se riippuu vähän siitä pätkän pituudesta, mutta perusajoleiri kaksipäiväinen, niin kyllä siellä tulee niin kuin yli 100 kilsaa reilusti testiä. No, kuinka tarkkaan tätä ajoa sitten analysoidaan siinä leirin aikana sen jälkeen? No, tietysti ihan niin kuin perstuntumaltakin, mutta sitten meillä on nuo V-Box GPS-laitteet, että siinä on kaksi kameraa, toinen kuvaa tietä ja toinen kuljettajan niin kuin toimintaa ja käsiä ja jalkoja. Ja sitten GPS:stä näkee mutkien ulostulo ja sisäänmenon nopeudet. Kuinka paljon itse koet, että tästä on ollut hyötyä? No, on siinä paljon hyötyä, että siinä näkee just, että kuinka pikkujutuista voi tulla isojakin eroja ja miten ne vaikuttaa. No, nyt ollaan Limingalla toinen osakilpailu alkamassa, niin mitkä sun mietteet on tästä päivästä? No, ihan hyvät fiilikset, että saa nähdä millaista on tiet, että täällä on onneksi vähän enemmän jäätä kuin tuo etelässä, että ihan hyvillä mieli. Tavoitteena pysyä tuolla pistekärjessä. Kyllä joo, nousta yksi pykälä. Sulta löytyy kokemusta tuosta kartturihommista vähän enemmänkin. No, kyllä sitä joo löytyy, että SM nyt on kierretty Salon Juhan kanssa sieltä 2000-luvun alusta ja MM:iä sitten Ketomaan Jarin kanssa ajettiin. Onkohan niitä nyt joku 30 sitten takana niitäkin. Miten päädyit sitten nuoren miehen kyytiin? No, periaatteessa hän oli kartturia vaille. Ja jos tässä maassa nyt yleensäkin joku haluaa rallia harrastaa, niin ei se nyt ainakaan siitä saa jäädä kiinni, ettei sitten kartturia ole. Niin onhan kaveria jeesattava. No, minkälaista jeesiä olet nyt sitten kokeneena kaverina tarjonnut? Minkälaista kehitystyötä olette tehnyt yhdessä? No, kyllä me on tehty ihan rallin joka alalla, nuotituksesta, ralliin valmistautumisesta, rallin ajamisesta, kaikesta. Vähän juttua keskenämme ja sitten AKK-valmennusryhmähän totta kai toimii ja jeesaa siinä tosi hyvin. Mihin asioihin olet itse henkilökohtaisesti puuttunut Juuson ajamisessa?
No lähinnä siihen hitaiden paikkojen ajamiseen, eli vähän nuorilla tuntuu kaikilla olevan pikkasen liikaa kiintoa, että hidas paikka niin kova vauhti, se tuntuu olevan aina se yhtälö. No, puhutaan nuoresta lupaavasta kuljettajasta, niin minkälaiset eväät uskot Juusalla olevan ja minne asti rahkeet riittää? No kyllä se nyt ainakin näyttäisi, että lahjoja on. Se on ihan selvä asia. Mihin ne sitten riittää, se on kiinni aika monesta muustakin asiasta. Mutta kyllä sen verran mahdollisuuksia on, että kortteja kannattaa niin kuin oikeasti katsoa, mihin ne riittää. Millaiset tavoitteet teillä on yhdessä? No me nyt on edetty vähän tälleen kisa ja kausi kerrallaan. Katsotaan nyt tämä kausi ja kokeillaan tuo nuorten Suomen mestaruus tuosta hoitaa Juusolle ensin ja katsotaan sitten eteenpäin. Niin, kuulut tuohon rallin valmennusryhmään. Mitä kaikkea se pitää sisällään? Ajoa tietysti, mutta mitä kaikkea muuta te harjoittelette? No meillä on siihen valmentaja, joka pitää meidän fyysistä puolta. Kaikki treeniohjelmat tulee sen kautta ja sitten se pitää, sille lähetetään kaikki päiväkirjat, että mitä on tehty ja sitten se ne analysoi, että mitä pitäisi tehdä vielä lisää ja sillä lailla. Ja sitten psyykkistä puolta, niille on omat leirinsä ja ne siellä harjoitellaan sitten kaikkea. Esimerkiksi mulle vaikea englannin puhuminen, niin sitä ja aivan kaikkea. Eli niin kun harjoitellaan ammattilaisurheilijaksi, kiinnitetään huomiota ravintoon, fysiikkaan ynnä muuta. Kuinka paljon esimerkiksi itse treenaat, urheilet? No kyllä se on melkeinpä viikossa 6 kertaa. Että. Eli ralliautoilu on kovaa hommaa? Kyllä siinä kunnossa pitää olla. Nyt toinen osakilpailu edessä ja nyt ei enää ole pummeihin varaa. Mites tähän kisaan lähdetään? No lähdetään tietenkin aavistuksen varovaisesti, mutta ei nyt liian varovaisesti, että lujaa, mutta yritetään pysyä tiellä. Näin tiukasta SM-tilanteesta startattiin kisaan. Tavoitteet on tietysti samat, mutta saa nähdä miten alkuviikon olin kipeänä, mutta en mä anna sen haittaa. Ja ajetaan puhdas suoritus ja katsotaan mikä on tulos sitten maali. Tällaisin ajatuksin kolmosluokan kärkinimi Tapio Nirvi lähti reitille. Heti avauserikoiskokeella tiristettiin kuskelta hiki pintaan ylipää nimisellä pätkällä, kun oli mittaa peräti 23 kilometriä. Nirvi kellottaa tänne toiseksi parhaan ajan ja on 3 EK:n jälkeen pronssipaikalla. Henrik Pietarinen avaa kisan hurjasti 13,7 sekunnin pohjat ykköserikoiskokeelle. Ja kun kakkonen ja kisan kolmaskin erikoiskoe sujuu luokan nopeinta vauhtia, on miehen luokkajohto selviö 20 sekunnin erolla seuraavaan. Otto Kolisevan kilpailu alkaa luokan toiseksi parhaalla vauhdilla tasa-ajalla Tapio Nirvin kanssa. Kisan toisella erikoiskokeella kellotus riittää siellä 4 ja kolmosella siellä 2. 3 EK:n jälkeen miehen sijoitus on luokan kakkonen. Jarkko Mäkelän kisa alkaa sieltä 4, mutta tappiota ykkösellä kärkeen tulee 0,5 minuuttia. Lyhyellä kakkosekolla Mäkelä on 6 ja kolmosella 7, joten taukotuloksissa löytyy miehen nimi sieltä 4. Tälle kaudelle nuorista junioreiden puolelle noussut, eli ajokortti iän saavuttanut Lauri Joona pystyy kiilamaan itsensä luokkatuloksissa sijalle 5, kun tullaan tauolle. Eroa ykköseen on kertynyt 48 sekuntia. Oot toisena nyt, kun lähdet tauolta tuonne 2 viimeiselle pätkälle. 20 sekuntia suurin piirtein eroa. Miten käy? No, vähän voi olla turhan paljon, mutta mennään omaa tahtia ja katsotaan miten käy. Mutta ei lähdetä väkisöjäkkiin. Kuinka paljon pystyy vielä kiristämään? Kyllä siellä jonkun verran vielä on varaa, mutta koitetaan tulla mitä päästä. Nelospaikalta lähdet nyt 2 vimpalle pätkälle, niin millaiset lääkkeet on, että pystyy nostamaan tuonne 3 sakkiin? No katsotaan, yritetään tässä nyt vielä varmalla ajolla lähteä menemään. Tuossa oli ykkösellä ensimmäiset 5-6 kilometriä käyntiongelmia, että se hiukan otti siitä aikaa pois. Et katsotaan nyt, että miten päästään tästä jatkamaan. Et ollaan yllätytty, että ollaan silti 4. vaikka oli se käyntihäiriö. Thank you.
Hyvältähän se tuntuu johtopaikalta lähteä. Millaiset mietteet, millaiset tavoitteet tälle päivälle? Voittoon. Sitä lähdetään ajamaan tänäänkin. Vitosluokan kisaan startattiin Jere Paanasen johdolla. Paananen avaa kisan luokkapohjilla. Jatkaa samaan malliin ennen taukoa ajetut erikoiskokeet 2 ja 3, joten kärkipaikka on tukevasti hallussa. Tällaiselta näyttää meno, kun taataan pohja-aikoja, vaikka pikkutilanteitakin voi mukaan mahtua. Tiukimman vastuksen Paanaselle kisan kolmella ensimmäisellä erikoiskokeella antaa perään lähtenyt 21-vuotias pieksämäkeläinen Henri Laitinen. VV-pololla rallailevan Laitisen tappio kärkeen on tauolle saavuttaessa 13 sekuntia. Otto Aro joutuu taipumaan luokan kärkeen hieman reilummin. Kisan avaus erikoiskokeella tappiota syntyy 50 sekuntia. Kun tauolle saavutaan, on Aron ero revennyt kärkeen minuuttiin ja 10 sekuntiin. Kolmen ajetun EK:n jälkeen Mika Ruohio ja Suzuki löytyvät nelospaikalta. Kärkeen on matkaa 40 sekuntia, mutta kolmospaikka on 14 sekunnin päässä. Yhdeksäntoistavuotias Kristian Kärpänen kirmaa pitkin pohjoisen teitä hyvällä vauhdilla. Aivan kärkeen ei vauhti tässä vaiheessa kuitenkaan riitä, mutta ennen kahta viimeistä pikistä sijoitus on kolmas. Kakkospaikalla olet nyt, kun ollaan täällä huoltotauolla, ja siellä on huoltotoimenpiteitä, mitä on tapahtunut? Vaihteen siirtäjiä vähän siirretään toiseen asentoon, että ajettiin ilman nelosvaihetta oikeastaan tässä kokonaan noin kaksi pätkää, mitä ennen huoltoa ajettiin. Nyt saatiin nelonenkin sisään, että ruvetaan kiristämään. Ootko valmis ottaa riskejä? Siinä on 13 sekuntia johtopaikkaa. Kyllä kai siihen vähän voi riskiä jo ottaa. Että kyllä me yritetään ainakin ajaa se kiinni. Että. Kolmas paikka nyt hallussa. Miten tuo pidetään? Samalla tyyllä mihin tähän ollaan tultu. Että varmaan päälle melkein. Pieniä tilanteita siellä sun täällä, mutta sehän kuuluu, kun vähän yritetään. Lisäätkö yritystä vielä kahdelle viimeiselle pätkälle? En yritä ainakaan nykyään enempää, että kyllä ihan täällä samalla ajalla yritetään tulla. Että kuitenkin maali asti, jos nyt pääsis, niin saisi kilsojakin. Starttihetki ihan käsillä. Millaiset on fiilikset kabiinissa? No, kovasti odotellaan, että missä kunnossa tieto on. Toivottavasti on hyvässä, että pääsee oikein laskemaan. Luokassa 7 reitille startattiin Juuso Nurgrenin johdolla. Istahdetaan hetkeksi kyytiin kisan avaus erikoiskokeilla ja katsotaan, miltä meno näyttää. Myrskyvaroitus kisakumppaneille on annettu, kun heti avauspätkällä syntyy yli 14 sekunnin pohjat. Pohjien tehtailu jatkuu niin kakkosella kuin kolmosellakin, joten luokan ykköspaikka on vankasti hyppysissä. Perään startannut Anton Lauren antaa kisan alkuvaiheessa tiukimman vastuksen Nurgrenille. Laurenin vauhti nousee kisan edetessä ja kolmosella tappiota tulee ainoastaan 30. Luokan kakkospaikka on hallussa 17 sekunnin erolla. Kartingista autourheilun aloittanut ja Jokkiksen nuorten luokassa Suomen mestaruuden voittanut Aleksi Korhonen jää hiukan kärkivauhdista.
Tauolla Korhonen on kolmantena. Kirittävää kärkeen jää 34 sekuntia. Ilpo Kangas puikkelehtii kolme erikoiskoetta läpi maltillisesti, mutta tällä kertaa vauhti ei riitä ihan terävimpään kärkeen. Sijoitus on viides ja eroa ykköseen 1,5 minuuttia. Kaato on todella lähellä. Santtu Aalto tulee vasuriin ylikovaa ja katsojille riittää puuhaa. Jussi Kouvalainen kaahaa Toyota Starletilla mukavan näköisesti, mutta pikkuisen kiristämisen varaa jää kahdelle viimeiselle EK:lle. Kärkeen on matkaa 1:15 ja sijoitustauolla on neljäs. Luokan kakkospaikka on nyt hallussa kolmen pätkän jälkeen. Onko ollut tiukkaa taistelua? No ei oikein. Äskeinen pätkä saatiin jo aika paljon paremmin tultua, mutta vähän auton säädöt ja hakusessa, että alkuun ei oikein ollenkaan ole tyytyväinen. No mitä pystyy nyt tekemään ennen kahta viimeistä pätkää? Ei mitään, laitetaan vähän uutta rengasta alle ja sit vaan lähdetään oikeesti niin kunnon raivolla hyökkäämään. Tuletko ottaa riskejä? Kyllä mä luulen, että nyt koitetaan. Kolmospaikalla nyt kolmen pätkän jälkeen, miten on mennyt? No ihan varmasti tultu tietä pitkin, että ei mitään tilanteita ole ollut, kunhan ajella. Siellä on kova kuhina nyt tuolla auton ympärillä, onko jotain ongelmia? Ei vähän väliä varmaan jossain nivelessä, mutta ei mitään isompaa. Nää tarkistetaan ja sitten täydellä hyökkäyksellä loppupätkille. Joo, koitetaan ehjänä tulla maaliin. Jos vähän saatais tuota eroa kiinni, niin vois olla tyytyväinen. Melko miehisessä rallimaailmassa ainoana naisena taistelemassa SM-pisteistä. Miten sulla on mennyt? No ihan mielenkiintoista kisata nyt miesten joukossa, että viime vuonna oltiin naisten kupissa ja miehet on siinä kuin naisetkin kilpakumppaneita ja ihan vaihtelevasti, että ei siellä puolenvälin paikkeilla olla menty ja vähän paremmin. Ja kyllä mä oon ihan tyytyväinen siihen, että ehkä vähän paremmin mitä lähdettiin odottamaan tästä kaudesta. Nämä alkukisat on mennyt, että ihan. Tästä kisasta on nyt kolme pätkää takana. Miten ne on sujunut? No ykkönen tuli ihan hyvin, että se oli aika hyvä aloitus, mutta kolmonen ja kakkonen meni sitten vähän siinä, että pitäisi vähän tuota kartturia enemmän uskoa, mutta kyllä se taas rupeaa ajomaittamaan enemmän. Kaksi pätkää jäljellä, lähdetäänkö nyt kuuntelemaan sitten kartturia? Kyllä nyt on pakko kuunnella, että pakko ottaa niitä sijoja siitä edestä pois, että yritetään nyt koittaa sitten noi loput pätkät. No hyvällä viiliksillä lähdetään päästä. Hieno lähteä pitkästä aikaa ajamaan. Niin, siellä on avauskesästä voitto taskussa, niin kuinka tänään käy? No voittoa lähdetään tavoittelemaan, mutta maaliin pääsy on kaikista tärkeintä. Että ei me kisaa tilalle ulos ajoa mikään muutakin. Että. Hulppeat yli 50 kilpailijaa keränneen 8-luokan kärkikuski Topi Vänttilä näyttää, että Seatilla rallailu maistuu. Ja alkaa ei kaasulta turhia nostella, mutta ykköspätkällä alkaneet tekniset ongelmat värittävät kisaa tummilla sävyillä. Perään lähteneen Aki Parviaisen kisa sujuu ongelmitta, mutta aika ei riitä aivan kuumimpaan kärkeen. Avaus- ja kakkospätkälle syntyy kuudenneksi nopein aika, kolmoselle viides ja tauolla mies on neljännellä sijalla. Miika Hokkanen on päättänyt tapella luokan voitosta. Kolme hyvää erikoiskoe suoritusta nostaa miehen hyviin asetelmiin. Matkaa kärkeen kolmosen jälkeen vain 9,3 sekuntia ja taskussa on luokan kakkospaikka. Joni Toivasella kolme ensimmäistä erikoiskoetta eivät ihan nappiin mene, koska taukotuloksissa nimi löytyy seitsemänneltä riviltä. Eroa kärkeen on tullut 50 sekuntia. Mutta pari pätkää on vielä luvassa, joten mahdollisuuksia riittää. Joni Tapion kisa alkaa varsin mukiin menevästi. Eskorttia tuodaan pitkällä ykkösellä viidenneksi. Hirmu isku päällä ja sijoituksen paranteleminen vilkkuu mielessä, kunnes tapahtuu.
Melkoisen vauhdikas tivoli, mutta miehistö pysyy kunnossa. Kotikonnuilla rallaileva Toni Kemppainen vie ajokkiaan varmasti ja vauhdikkaasti ja kolmospätkällä mies runttaa pohjaa ajan. Tauolta Kemppainen lähtee hakemaan parannusta kolmospaikkaansa. Eroa on kirittävänä 21 sekuntia. Teemu Brakke laskettelee ahnailla ajolinjoilla ja vauhtia näyttää olevan. Pientä huojuntaa tapahtuu spooreissa, mutta jalkaa ei kaasulta turhaan nosteta. Näin tärähtää ensimmäiselle EK:lle pohjat ja johtomarginaali tauolla on 9,3 sekuntia. Niko Mäkisellä on tekniikkamurheita ykkösellä. Kakkosella auto toimii hieman paremmin ja heti irtoaa pohjat, kunnes laatikko hajoaa ja kisa jää kesken. Ville Haasti tuo oman mausteensa kisaan vieden takavetoista kuten kuuluukin. Lunta ja jäätä ilmoille ja kansa nauttii. Kello ei kuitenkaan ole aivan samaa mieltä, kun eroa tulee kärkeen 50 sekuntia ja sija on kuudes. Jari Pentti tuo kadettian tarkasti ja sijoittuu taukotuloksissa juuri Haastin eteen 4,5 sekunnin turvin. Pentti on ennen viimeisiä pätkiä viidentenä. Petri Koskinen on liukas ykköspätkällä ja ajaa toiseksi parhaan ajan, mutta kakkosella nuorukainen on vähän liiankin liukkaalla päällä. Tauolla oot nyt kakkospaikalla ja siinä on 9 sekuntia kärkeen. Miten on tullut? Ihan hyvin on tullut, että täytyy olla tyytyväinen tähän asti. Että tässä vaan yritetään saada lisää vauhtia loppupäivää ja vähän ollut tilanteita, mutta koitetaan pitää tiellä. Mistä löytyy se lisävauhti näille kahdelle pätkälle, että nostaa ykköseksi? Koitetaan vaan pitää nilkkaa suorana, että on ollut aika vauhikasta tietä, että eiköhän se sille ne ajat tuu. Ykköspätkä taisi tulla vähän varovaisemmin, mutta sen jälkeen kahdelle seuraavalle löytyi isku ja nyt oot sitten kolmantena luokassa. Joo, lähdettiin ihan sillä varovasti liikkeelle, että päästään ykkönen maaliin ja nähdään vähän, että mikä on päivän tien kunto. Ja sitten nostettu nyt vauhtia vähän sen mukaan, että miltä alkanut tiennä, että koitetaan jatkaa loppupäivä samaa tahtia. Minkälaisella riskillä lähdet nyt sitten kahdelle vimpalle pätkälle? Ei me Teemua lähdetä ottaan kiinni, antaa Teemuun mennä menoja, mutta koitetaan pitää omaa sijoitusta, sehän ajellaan samaa vauhtia, mitä on tullut kaksi edellistäkin, niin jos se riittäisi tähän kolmannelle sijalle, niin se olisi aivan hyvä. Kolme pätkää nyt ajettu ja täältä löytyy tauolta aika myrtyneen näköinen kaveri, mitä on tapahtunut? No joo, EK1 tuli jo etuiskarista öljy pihalle ja kolmosella meni sitten vaiheen laatikko. Ihan päin persettä meni. Eikä mitään mahdollisuutta nyt saada autoa kuntoon? Ei ole mitään varaosia mukana. Kotiin lähet. No katsotaan nyt, miten tässä, millaiset tieto on, onko soraralli vai lumiralli vai mikä on, niin tunnustellen. Luokassa 9 oli kisaan mukaan lähtenyt vain 2 kilpailijaa, mutta siinä oli tuplasti enemmän kuin edellisessä kisassa. Subarua kuskaava Jyrki Hämäläinen ei pysy kolmella ensimmäisellä erikoiskokeella perään lähteneen Mitsukuski Kari Peuran kyydissä. Tappiota tulee lähes 0,5 minuuttia, mutta kisa on vielä niin pahasti kesken, että ennakointi voittajasta on tässä lajissa turhaa. Seuraavana siirrytään nuorten kapin pariin. Mukaan kauden toiseen osakilpailuun ilmoittautui mukavat 12 kilpailijaparia ja kisahan ajetaan nuorten osalta kahdessa eri luokassa, luokissa 1 ja 2. Luokassa 1 Arttu Lähdeniemi vierellään Sami Sarjula avaa kisan luokan toiseksi parhaalla kellotuksella. Kun myös kakkonen ja kolmonen sujuu Lähdeniemeltä mallikkaasti, on siitä palkintona tauolle saavuttaessa luokan kakkospaikka. Santeri Kotamäki pysyy luokan kärkitaistelussa myös avauserikoiskokeet mallikkaasti, ollen ykkösellä kolmas, kakkosella toinen ja kolmosella kolmanneksi nopein. Tämä oikeuttaa luokan kolmospaikkaan 3 EK:n jälkeen.
Kolmantena matkaana lähtenyt Renault-kuljettaja Manu Lampela on tauolle saavuttaessa ykkösluokan kunkku. 10 sekuntia kertyy eroa Arttu Lähdeniemeen ja Santeri Kotamäkeen 13 sekuntia. Luokassa 2 oli mukana 3 kilpailijaa. Pelin avaa edellisen kisan nopein nuorten luokkalainen Jani Luhtaniemi. Myös tämänkertainen kisa alkaa vahvasti. Joka pätkälle pohjat ja luokan kärkipaikka 40 sekunnin erolla. Juuso Jorvalan meno päättyy siihen, että Nissania kaivetaan katsojien toimesta melko syvältä hangesta. Roope Korhonen yrittää sen, minkä pystyy, mutta ainakin tällä kertaa on Luhtaniemi vielä liian vahva vastus. Korhonen on luokkansa 2. Tauon jälkeen oli tarjolla vielä 2 erikoiskoetta. Luokassa 1 jatkui tauolla johtaneen Manu Lampelan meno niin hyvänä, että sillä irtoaa voitto 5,3 sekunnin erolla. Kovan väännön voitosta käy Arttu Lähdeniemi kellottaen luokan pohjat molemmille tauon jälkeisille pätkille, mutta nyt on tyytyminen 2. Santeri Kotamäki ajaa kärkikaksikon takana ehjän suorituksen, joka palkitaan luokan 3. No hyvinhän se sujuu. Ekalla ja toisella pätkällähän se meni oikein, mutta sitten kolmannella se vähän tökkäsi kiveen, niin ei tullut enää paras aika, mutta kyllä se siinä suhkosta meni. Mitäs tauon jälkeen sitten? Pitikö kiristää paljonkin? Ei kun, ajella varmittele maali. Kakkosluokassa Jani Luhtaniemi oli takonut jo turvallisen tuntuisen eron 3 ensimmäisellä EK:lla ja voittomarginaali venähti yli minuuttiin. Kirittämään lähtenyt Roope Korhonen joutuu tällä kertaa tyytymään hopeasiaan. Ihan hyvin, että ekolla pätkin lähdettiin katselemaan, miten se taas lähtee menemään. 2 viikkoa ei laajettu testi eikä mitään, mutta kaikki meni ihan mukavasti ja ajettiin riskeerattä niitä pätkiä läpi. Niin tässä oli hyvä aika sitten. Mitäs sitten 3:lla ja sitten tauon jälkeen, niin sitten lyötiin lappu lattia? Joo, 3:n jälkeen sitten, että lähdettiin katsoa 4:lla, että mihin se vauhti riittää, ja riittihän se aika hyvin sitten. Yleisen vakio 1600 ja trofeissa kisattiin tuttuun tapaan 2 eri luokassa, eli luokissa 4 ja 6. Luokan 4 vauhdikkaimmin aloitti Audia kuskaava Petri Patias, joka kellottaa 5 mahdollisesta 3 pohjat ja voittaa luokkansa 19 sekunnin erolla. Kovimman vastuksen voittotaisteluun antaa myös pohjien makuun päässyt Markku Suvanto. Golfia kuskaava Suvanto on kauden 2. osakilpailussa hopea pallilla ja 3. Limingan kilpailussa kurvailee Tapio Vuokila. Luokassa 6 oli 1 mies ylitse muiden. Henri Tuomisto takoo pohjaajat kaikille ajetuille erikoiskokeille ja voitto irtoaa lopulta 1,5 minuutin erolla. Lähimmäksi Tuomistoa pääsee lopulta Mikke Yrjölä hoitaen luokan 2. nimiinsä 2 sekunnin erolla 3. tulleeseen Ilkka Marttiseen. Jonna Olkoniemi saa ajalla rauhallisesti naisten luokassa, kun kilpasisaria ei ole kirittämässä. Siitä huolimatta vauhtia kyllä riittää ja maalissa odottaa voittajan palkinnot. Junnujen Suomen mestaruudesta ajetaan monenlaisella kalustolla. Vilkaistaan yhtä sarjan uusimmista ajokeista. Tuosta kilpurista selviää, että se on Peugeot ja se on 208, mutta mitä muuta? Joo, eli Peugeotin 208 luokkaan R2 rallikilpailussa ja se on 185 heppanen, 5-vaihteinen segmentaalilaatikko ja Peugeot Sportti valmistanut Ranskassa ihan tehtaalla. Ja autokehä Karkkilasta on nyt alkanut niitä maahan tuomaan sitten Juha Salon kanssa. Ja
sillä yhteistyöllä niin alettiin ja päätettiin, että hankitaan tällainen auto. No milloin tämä auto on sulle tullut? Tämä tuli joulukuun lopussa, että oli ensimmäinen tämmöinen 208 R2, mikä tuli autokehän kautta Ranskasta Suomeen, ja sen piti tulla sinne niin kuin esittelyyn liikkeeseen, että ihmiset voi siihen tutustua, mutta sitten päästiin kauppoihin ja tämä auto tuli mulle, ja nyt sinne pitäisi tulla toinen auto sitten, mihin voi mennä tutustumaan tänne liikkeeseen. No, minkälaisia suorituskykyjä on tämmöisessä kilpurissa? Suorituskyvyt ainakin mun mielestä on ollut tosi mukavat, että tämähän on tällä hetkellä R2:sta sarjavalmisteisista niin tehokkain auto, eli se 185 hevosvoimaa, ja muutenkin niin autossa on kyllä paljon potentiaalia, kun vaan saa säädyt ja tommoset kohdalleen tänne Suomen olosuhteisiin. Niin. Moni varmaan haluaa tietää sitten lisää tästä asiasta, eli miten kiihtyvyys ja huippunopeudet, tämmöiset asiat varmaan kiinnostaa. Kiihtyvyyteen nyt ei oikein vielä voi sanoa mitään, että ei ole mitattu mitään tarkkoja tuloksia, että talvella nyt tietysti se vähän aina sutii ja noin poispäin niin kuin kuuluukin, mutta huippunopeus on tuossa 150-160 hujakoilla ja sitten ottaa rajoitin vastaan. Lisävaloja paikoille. Nyt alkaa matka viimeisille erikoiskokeille. Kolmosluokassa tauolle saavuttiin Henrik Pietarisen johtaessa kisaa 19 sekunnin erolla Otto Kolisevaan. Neloselle mies nakuttaa vielä pohjat ja vitonen tulee sitten jo varmistellen. Pietarisen voitto irtoaa lopulta 16 sekunnin erolla. Luokan kakkosena tauolta matkaan lähtenyt Otto Koliseva pyrkii tekemään kaikkeensa voiton eteen, mutta tällä kertaa se ei riitä ja 19-vuotiaan laukaalaisen on tyytyminen luokan kakkossijaan. Avauskisan voittaja Tapio Nirvi on jälleen mukana kärkivauhdissa, mutta ihan voittoon saakka ei kyyti riitä. Puolisen minuuttia jäi vielä kiristettävää ja sijoitus on kolmas. Jarkko Mäkelän ajo Limingassa on myös varmaa, mutta ei aivan tarpeeksi vauhdikasta. Lopputuloksista nimi löytyy neljänneltä paikalta eron voittajaan venähdettyä yli minuuttiin. Lauri Joona kaasuttelee Fordillaan viidenneksi. Eroa Mäkelään jää kymmenisen sekuntia. No päivä on mennyt ihan hyvin ja ei mitään isompaa probleemia ollut. Että muutama lähet piti tilanne oli siellä. Viimeisellä ekolla ja taisi olla toisella ekolla. Ei muuta. Että ei muuten mitään. Auto toimi hyvin ja mies pelasi. No auto on toiminut ihan hyvin. Laatikosta jotain pientä ääntä sieltä kuuluu. Muuten on hyvin pelannut. Ei alkanut huolestuttamaan missään vaiheessa. Ei. Luokan viisi johdossa tauolla oli Jere Paananen 13 sekunnin erolla Henri Laitiseen. Miesten välillä käydään hurja taistelu luokan voitosta. Paananen tulee todella kovaa, mutta riittääkö kolmella pätkällä hankittu kaula, se ratkeaa vasta ruutulipun jo liehuttua. Laitinen tulee kuin hurmiossa viimeiset ekot ja kaventaa eroa kilometri kilometriltä. Sitten sattuu pieni virhe. Myöhästyminen aikatarkastusasemalta ja siitä rapsahtaa 10 sekunnin aikasakko. Pätkäajoissa Laitinen vetää pidemmän korren, mutta AT-sakko sinetöi voiton Paanaselle. Kristian Kärpänen starttasi kisan kahdelle viimeiselle erikoiskokeelle kolmospaikalta. Kärkikaksikon vauhtiin ei nyt eväitä löydy, joten Kärpänen saa varmistella kolmospaikkaansa, kun takaa ei uhittelijoita ole tulossa. Koko päivän nätisti ajellut Otto Aro ei pääse Kärpäsen kannoille, vaan nappaa talvikauden päätöskilpailusta neljännen sijan. Viidenneksi luokassa nousee VV Pololla kisannut Petri Oksanen. Alako hyvin heti ykkösellä pohjat. Kakkosella jatkettiin samaan tahtiin, sitten tulikin jo pari paikkaa silimille. Siihen mennessä loppui jo kakkosella leikkiä. Kolmosella vielä tultiin hyvin.
Sitten se alkoi se alamäki. Nelosella ei oikein tullut mitään. Alkoi se auto pitämään jotain ihme ääntä puolessa välissä, että jäi hissukseen kuunnella, että mikä sillä oli joku rikki. Sitten vitosella vikalla pätkällä, niin ei se loppuosuus tullut ollenkaan, että ei tuo pysy yhtään poorissa, niin hyppii sillä koko ajan pois. Häiritsikö se äänikenttiä sitten keskittymistä, mikä autosta kuului? Kyllä, sitä piti ruveta kuuntelemaan, että mistä se oikein tulee, että on kyllä joku rikki, että pitääkö se jättää jo tien sivuun, että pystyy kyllä ajamaan loppuun. Seiskaluokassa kisan loppupuoliskolle startattiin Juuso Nordgrenin johtaessa 17 sekunnin erolla Anton Laureeniin. Tauon jälkeiselle 12 kilometriä pitkälle neloselle Nordgren pamauttaa huimat 9 sekunnin pohjat. Viimeinen EK ja turvallinen johtoasema, koheltamiseen ei ole nyt varaa. Laureen tietää, että ilman Nordgrenin virhettä tai kalustovauriota ei voittoon ole enää mahdollisuuksia. Viisaasti ja vauhdilla Laureen tulee viimeiset kilometrit, mutta Nordgren ei ole sortunut virheisiin, joten Laureen nappaa luokkansa toiseksi korkeimmat SM-pisteet. Vuotias Suonenjoelta kotoisin oleva Aleksi Korhonen ajaa kärkitaistelun takana ehjän kisan ja se palkitaan luokan kolmossijalla. Eroa hopeapaikkaan jää 22 sekuntia. Jussi Kouvalainen oli tauolla neljäntenä ja sama trendi jatkui läpi viimeisten kahden erikoiskokeen, joten sijoitukseen ei tullut parannusta. Seiskaluokan viidenneksi Limingan osakilpailussa ajaa Joni Savonen Toyota Starletilla. Ihan hyvin meni päivä alusta asti, että ei ollut niinku mitään ongelmia. Ykköselle taisit päättää, että lyödään luukurkkuun muille. No joo, ykkönen meni hyvin ja sen jälkeen olisi helppo niin kuin ajella koko päivä. No mitäs tauon jälkeen oli nuo kaksi pätkää, niin minkälaiset mietteet oli siellä? No joo, kyllä sinne ehkä pikkusen pystyi jo pudottaa vauhtia. Ehkä vähän rennommin ajelemaan, mutta ei me mitenkään kummemmin muutettu, että vikapätkä tultiin vähän varmemmin vaan läpi. Olet nyt sitten SM-kärjessä, eli varmasti mukavin mielin tuonne kohti kesäkauden kisoja. Joo, kyllä nyt on hyvä päättää talvikausi tälleen. Eemu Brakke näyttää 8-luokan kärkivauhtia. Luokan voittotaistelu kulminoituu Bracken ja Miika Hokkasen väliseen mittelöön. Bracke pääsee lopulta luikahtamaan helpohkoon voittoon, eikä kunnon viimeisen pätkän vääntöä nähdä, koska Hokkanen joutuu epäonnekseen keskeyttämään. Hokkasen pudottua välistä käy Kemppainen hurjan taistelun kakkospaikasta. Herpaantumiseen ei ole varaa, sillä Aki Parviainen huohottaa niskaan. Kemppainen kurvaa viimeisen pätkän maaliin ja jää jännittämään Parviaisen aikaa. Saman tietää Parviainen, nyt täytyy pitää nilkka suorana eikä ulos voi kahauttaa. Eleetön meno tuottaa tulosta melkein. Parviaisen on lopulta tyytyminen pronssiin vain 1,5 sekunnin erolla.
Joni Toivanen taistelee himmeimmillä sijoilla eikä aivan yllä podiumille, jääden siitä parikymmentä sekuntia. Viidenneksi tuo Opel kadettinsa Jari Pentti jääden kolmisen sekuntia nelospaikasta. Anssi Valkonen pystyy kisan loppupuoliskolla nostamaan itsensä luokan kuudenneksi ja tappiota vitospaikkaankaan ei tule kuin 2,7 sekuntia. Petteri Tikkanen Ford Escortillaan ajaa kisan loppuun tasaisesti ollen lopulta luokan seitsemäs. Kahdeksanneksi ajaa kauden toisessa osakilpailussa yleisöä säväyttänyt Ville Hasti. Päivä oli aika ohjelmarikas. Peudukarallin pettymyksen jälkeen niin kyllä lähdettiin niin oikeasti hakemaan kovaa tulosta täältä. Ja kotiteillä päästiin ajaa, niin ykkösellä lähti niin kuin suunniteltiin. Sen jälkeen sitten autossa vaan ongelmia. Meillä on moottoriohjaus ei oikein toiminut siellä, siellä ei ollut täysiä tehoja käytössä. Ja viimeinen pätkä ja viimeinen siirtymä jännitettiin vielä ihan tosissaan. Siellä rupesi bensalinja vuotaan bensaakin vielä tuonne, ettei auto palaa tuolla. Ja näin, mutta maaliin päästiin ja tulos on sitä, mitä tänään lähdettiin hakemaan. Luokassa 9 eli nelivetoisissa taistelu käytiin kahden kilpailijan kesken. Tämänkertaisessa kisassa voiton korjaa jo kolmella ensimmäisellä erikoiskokeella kisaa hallinnut Kari Peura. Avauskisassa vaille vastusta jäänyt Jyrki Hämäläinen on tällä kertaa kakkonen. Talvikauden päätöskilpailun viisi pätkää nopeammin selvitti luokassa 7 ajanut Juuso Nordgren. Nautitaan nyt vauhdista ja tarkastellaan tiukkaa SM-tilannetta.
Junioreiden SM-sarjasta on nyt kaksi osakilpailua eli talvikausi ajettu. Nyt mennään viettämään hetken taukoa, jatketaan jälleen kesäkuussa. Siihen asti moi!